Olen nähnyt omiin silmin, kuinka matalaa feritiini annettu rautalisää on romuttanut terveyden ja vienyt viimeisenkin työ- ja toimintakyvyn. Minä olen yleislääkäri Ville ja tällä videolla kerron, miksi ferritiini on huono rautamittari. On totta, että matala feritiini viittaa vahvasti raudan puutteeseen, mutta vaikka ferritiini olisi korkea, voi kehossa silti olla liian vähän rautaa. Tämänkin olen omiin silmin nähnyt monta kertaa. Toisin kuin yleensä väitetään, mielestäni ferritiiniä ei kannata nostaa rautallisen avulla kovin korkeaksi. Tämä siitä syystä, että ferritiini kääntyy nousuun vasta siinä vaiheessa, kun rauta on keholle haitaksi. Sen lisäksi ferritiiniin sitoutunut rauta ei ole solujen normaali toimintojen käytettävissä, eli siitä ei ole juurikaan hyötyä. Rautaan ja ferritiiniin liittyvien oireiden tulkinnassa olennaisinta onkin varmistaa, että rauta on kehossa sopivasti ja että rauta ohjautuu juuri sinne, missä sitä oikeasti tarvitaan. Peritin lisäksi tarvitaan siis muitakin laboratoriotutkimuksia, vain sillä tavoin saadaan luotettava kokonaiskuva tilanteesta. Ja sen jälkeen hoidon suunnittelu ja toteutus yksilöiden, yksilöidysti räätälöidyn onnistuukin helposti. Korkea feritiiniarvoa käsittelevässä verkkovalmennuksessa perehdymme juuri näihin asioihin. Vaikka fokus onkin korkean ferritiniarvon selvittelyssä, saa valmennuksesta hyvät perustiedot myös matala ferritiniarvon tulkintaan sekä raudan aineenvalvontaan liittyviin tekijöihin. Mikäli sinä tai asiakkaasi kärsitte korkeasta tai matalasta ferritiinistä, lupaan, että valmennuksesta on sinulle hyötyä. Valmennus sopii siis maalikoille ja ammattilaisille. Linkistä löydät lisätietoa valmennuksesta ja pääset Ilmoittautumaan mukaan. Nähdään valmennuksessa.